kunniaksi päivän sankari. Ja aiheemme aiomme annettaa yhtäältä täältä luonnon kauniilta pyhtäältä. Tänään emme voisi olla missään muualla, vaikka tiedämme kuitenkin toisaalta, että jälkeen vuoden 10, Espoo on vasta 90. Ja kun jatkamme sitten samaa rataa, juhlimme seuraavaksi täyttä 100. Toisella poika tahdot olla sankarijuhlapäivältään toimitalon parketilla kaikkien kanssa tassuulujat ja vuodetunhollaan jääköön. Tarmelassa korvaveita pulottaa, opinut ja kokemukset Espooseen aloittaa, ja ongelmat risoivat. Esko Richard Nygren syntyi Vihdissä 1919. 1920-luvulla perhe muutti Puistolaan silloiseen Helsingin maalaiskuntaan. Nygrenin suorittaessa asevelvollisuuttaan syttyi talvisota eikä sotilaita kotiutettu lainkaan. Nygrenin asepalvelusta kesti koko talvi- ja jatkosodan ajan. Sodan jälkeen Esko liittyi poliisivoimiin. Sen jälkeen hän toimi yrittäjänä, romuäijänä lähes 30 vuoden ajan 1980-luvulle asti, jolloin hän jäi eläkkeelle. Paikkakunnan järjestölle sekä uudet jakonoivat ja tapulin arvoitus. Vuosikymmenten ajan Esko toimi myös useissa työväenjärjestöissä, sittemmin myös kaupunginosa toiminnassa. 1970-luvulta lähtien myös valokuvausharrastus sai sijaa. Vanhaan saunarakennukseen rakentui mustavalkolaboratorio. Hän osallistui monille kursseille ja fotomaratoneille ja tietenkin myös oman kaupungin osan dokumentointiin.